Moi! Tänään terotetaan tää mun kääntöveitsi. Eli tämähän jo esiintyi jollain videolla ja nyt olisi aika todellakin terottaa. Eli tämähän on ollut meikäläisellä aika kovassa käytössä loppujen lopuksi täällä varastolla. Eli tällähän mä auon nämä paketit ja leikkaan nämä muovivanteet poikki noista laatikoista. Ja tämähän on Spyderco Manix Lightweight 2. Ja tässähän on vähän niin kuin erikoisempi metalli käytössä, eli tämä on niin kuin Maxamet työkaluterästä ja kovuus vähän riippuen lähteestä niin on 66-69, eli totuutta en nyt sitten tiedä, mikä se oikeasti on. Ja ihan nyt millä tahansa kivellä ei tätä kannata lähteä niin kuin terottamaan, mutta mä oon kerran aikaisemmin terottanut ja niin mä tiedän, että näillä haidunkivillä se onnistuu ihan hyvin. Mä ajattelin, että nyt voisi olla todella hyvä tilaisuus käydä läpi ja katsoa, miten nämä pikkukivet toimii tässä terotushommassa. Eli mähän on isojen kivien ystävä itse, mutta niin pienillä kivillä onnistuu varsinkin tämän tyyppisten veitsien terottaminen, missä ei ole minkäänlaista oikeastaan suoraa pintaa, niin ne onnistuu ihan näppärästi tässä, koska kaarevaa liikettähän siinä pitää käyttää. Ja nämä oli tuolla altaassa, nyt ne pääsi kyllä mulla jo kuivumaan, eli tämähän vaatii minuutin 2 suurin piirteistä uppokastelua, mutta niin mulla nyt on tapana heittää sitten tähän vielä vettä pintaa, koska kuivalla nyt ei kannata ajella, että sehän on ihan selvä homma. Okei, sitten ei mitään muuta kuin lähdetään liikkeelle. Mulla on tää Haidu 250, ehkä se kaikista eniten käytetty kivi, jota minä käytän tästä Haidun sarjasta. Mä oon huomannut, että se toimii ihan minkä tahansa kanssa, eli ei oikeastaan ole tullut semmoista metallia vastaan, mitä mä en voi tällä Haidulla terottaa. Täytyy muistaa, että jos irrotat paljon metallia, niitä voi tää kiven pinta mennä tukkoon, mutta siitä pääsee eroon, kun käytät siinä sitä Manivan halpisnakuraa, sitä dressing stonea. Eli kun sitä savipaakkua hieroo tähän pintaan, niin sitten voit tehdä aika isojakin metallinpoistourakoita, niin se lähtee silloin pinnasta se metalli liikkumaan, eikä tule sitä lasitusefektiä. Niin ei mitään muuta kuin lähdetään liikkeelle. Eli nythän tässä pitää liikuttaa tätä säteenmuotoisesti periaatteessa. Tässä kiven pinnassa mä voin ihan yhtä hyvin mennä niin pala kerrallaan, mutta yhtä lailla niin kuin tämä kaarevaliike edestakaisin toimii. Ja nyt mikä se oikea kulma sitten on, niin se nyt lähtee oikeastaan selkäytimestä, että mä nyt luotan, että se on näin, mutta ja yhtä hyvin sä voit sillä tussilla värjätä ton viisteen ja sitten katsoa, että mistä se tussi sitä ensimmäisenä kuluu pois, että saatko sä valittua sen oikean kulman. Se on aika tehokas tapa, mutta eipä tässä nyt voi paljon pieleen arvata sitä kulmaa, että se on sinällään helppo. No nyt kun tässä haidunkivessä on tämä toinen kulma pyöreä, sillä on monta hyvää tarkoitusta, eli jos kaarevia työkaluja lähdet terottamaan tai mulla oli just jotain puutarhavälineitä tuossa terotuksessa, niin se tuli hyvää hyötykäyttöön siinä, mutta mä en nyt pysty niin kuin kääntämään tätä flippaamaan ympäri ja käyttämään suoraan tuota toista kulmaa, niin mä käännän tämän kiven niin, että mä saan tavallaan 90 asteen kulman tuohon tälle puolelle. Ja sitten lähdetään katsoa, että miten tämä onnistuu, tämä liikerata. Tämä on aina tällä meikäläisen huonommalla kädellä vähän hankalampaa. Eli nyt tämän kaarevan liikkeen kanssa pitää tietty rytmi opetella. Ja nyt sitten niin kun pitää muistaa, että mitä karkeampi kivi, sen enemmän pystyy voimaa käyttää, varsinkin näiden kovien haidujen kanssa. Niin jos sulla on huonossa kunnossa oleva terä, niin sä voit ihan käyttää niin kuin aika lailla raakaa voimaa tässä, että sä saat sitä metallia irtoamaan nopeammin. Yhden asian voisin niin kuin kommentoida, että on tullut yllättävän paljon kyselyjä siitä, että kuinka pitkään sitä yhtä puolta terotetaan. Koska niin törmäsin tuossa pareenkin asiakkaaseen niin kuin peräkanaa sille, että he olivat selkeästi terottaneet niin kuin pelkästään tätä yhtä puolta ja olettanut, että se yksi puoli tehdään valmiiksi ja sitten siirrytään sinne toiselle puolelle. Ja mitä siinä oli sitten käynyt heidän veitsien kanssa, niin heillä oli se kierre napsahtanut poikki ja se oli vienyt siitä terästä sitten itse asiassa palasen pois. Eli
tämähän on niin kuin, riippuu aina veitsestä, että millä tavalla se kierre sinne syntyy, mutta mä en siihen kierteeseen kiinnitä oikeastaan minkäänlaista huomiota. Eli mä oon ottanut tyylin, että mä teen yhtä puolta tietyn ajan, käännän ympäri ja jatkan sitten toiselle puolelle. Eli mä en loppujen lopuksi anna edes sen kierteen kunnolla syntyä. Eli voin tehdä lyhyitäkin pätkiä niin kuin puolin ja toisin. No nyt vähän karikoidusti, niin kuin, ei nyt ehkä näin lyhyitä, mitä mä tässä nyt tein, mutta niin, okei, ja sitten voitaisiin vaihtaa tuohon 600-seen. Eli mä muistan silloin, kun mä nämä haidunkivet aikanaan sain, niin tämä oli itse asiassa tämä 600 oli se, mihinkä mä tykästyin niin kuin ensimmäisenä, eli tämä oli ehdottomasti semmoinen välisarjan kivi, jota niin mulla ei niin kuin ollut, eli kun monesti lähden niin sieltä 220 kivestä liikkeelle, niin tämä oli niin kuin näpsäkkä välikivi siinä, kun hypätään sinne tonnin puolelle. No nyt oli näköjään päässyt kuivumaan toi pinta. Eli nythän me vielä tehdään selkeästi terotusta tällä 600 kivellä. Tällä saa metallia yhtä lailla irrotettua. Niin eli kyllä tämän huomaa, että tämmöinen lyhytteräinen veitsi menee kyllä aika helposti tämmöisellä pienellä kivellä kuntoon. Toki tämmöisellä lyhyellä voi olla aika haasteellista lähteä niin kuin pitkää keittiöveistä terottamaan. Mutta sekin on varmaan sellainen tottumuskysymys, että kun taito karttuu, niin varmaan pystyy silläkin tekemään, mutta eikä se enää pitkän veitsen kanssa tulee enemmänkin ongelmaa, että sä naarmutat sitten noihin reunoihin, kun et pysty kontrolloimaan sitä veitsen kaltevuutta tai kallistusta ton kiven päällä. Musta tuntuu, että me kovinkaan paljon tarvitse tällä 600 vetää, koska voidaan hypätä tuosta saman tien sinne tonniin. No niin, kyllä se tuntee sormituntumalla. Se on muuten jännä juttu, että tässä muutaman vuoden aikana, kun näitä terotuksia on enemmän tehnyt, niin kuinka se sormenpään tuntoaisti on kehittynyt. No niin, eli nyt ollaan tonnissa. Varsinkin tauttohommissa näiden haidunkivien kanssa mä oon huomannut, että niin kuin 1000 ja 3000 kivet on ollut kyllä niin kuin yllättävänkin hyvät. Eli mä väitän, että mä oon varmaan haidua kaikista eniten käyttänyt taltan terotuksessa. Ja 250 sitten niin kuin raakaa duunia tehdessä. Eli silloin kun pitää metallia irrottaa, niin 250 on toiminut hyvin. Eli kivihän on varsin järkevästi hinnoiteltu, ja ottaa huomioon vielä, että se on EU:n alueella valmistettu. Haidun kivet on kaikki niin kuin hyvin tasalaatuisia loppujen lopuksi niin kuin eri kritilukujen välillä. Eli kun joillain valmistajilla voi tonnikivi olla erityyppinen kuin 5-tonninen kivi. Tämä on nyt 4-tonninen, millä mä ajattelin nyt muutaman vedon vetää. Ja mä en ole 4 tonnia tästä haidusta paljon käyttänyt, kun ne isot kivet mulla on ollut 3 tonnia. Mutta nyt näistä pikkukivistä mulla on tosiaan tämä 4-tonninen mukana. Kokeillaan ihan nyt muutamat. Voisin niin kuin olettaa, että tämä on nyt riittävässä tasossa. Katsotaan, mihin me päästiin. Tämä oli nyt aika nopeasti vedetty, mutta nyt mun varastokäyttö on varmasti ihan pätevässä kunnossa. Okei, katsotaan mihin me päästiin nyt tällä tyylillä. 244. No ei nyt ollut ihan mitä mä olisin halunnut, eli kyllä sinne 200 tuntumaan tai piirun verran alle pitäisi päästä. Eli tää on parhaimmillaan ollut siellä 170 ja jotain. Mutta jatketaan tästä ja palataan taas seuraavan videon parissa. Moi!